Hallo, mein Name ist Tobias Werner, ich bin 18 Jahre alt und gebürtiger Dresdner, worauf ich auch sehr stolz bin. Schon als ich klein war ich sehr kultur- und sportbegeistert. Meine Oma führte ein Theater, in das sie die Barockzeit sehr oft nachgestellt haben. Ab und zu hatte ich auch mal einen kleinen Part darin. Und zwar den Part von Moritz dem Starken, August des Starken Sohns. Als ich 4 Jahre alt war, habe ich angefangen mit Eishockey spielen. Bis zu meinem 13. Lebensjahr wohnte ich in Dresden. Als ich dann 13 Jahre alt war, zog ich nach Nürnberg um und habe in Nürnberg die letzten 4 Jahre meines Lebens gewohnt. Letztes Jahr im August habe ich die Möglichkeit bekommen, ein Auslandsjahr hier in Helsinki zu machen. Manchmal vermisse ich meine Freunde sehr. Meine Freunde wohnen nämlich immer noch in Dresden oder allgemein in Sachsen. Immer wenn ich zurück bin, treffen wir uns, sitzen an der Elbe, grillen ein bisschen, trinken eine Limo, reden, spielen Fußball oder ähnliches. Zudem ist die Elbe nicht nur der Fluss, der durch Dresden fließt, sondern auch durch die Nachbarstadt Meißen. Eletään 1700-lukua. Ollaan yhdessä Suomen aateliskartanoista. Käynnissä on jonkinlainen salonki. Paikalle on kutsuttu läheisten kartanoiden aatelisia, ehkä myös kauempaa tulleita oppineita, filosofia ja tiedemiehiä, joita on pyydetty kertomaan uusista ilmiöistä. Kuluu lennokasta keskustelua. Joku soittaa salin nurkassa fortepianoa. Ja sitten palvelija laskee liikuteltavalle pikkupöydälle kauniin päärynän muotoisen kannun ja koristeellisia kiliseviä kuppeja. Kaataa kuumaa höyryävää ruskeaa juomaa niihin. Mausteisen kitkerä tuoksu täyttää ilma. Kasvoille nousee hymyjä. On kahvin nauttimisen aika. Kahvi tuli tunnetuksi Ruotsin valtakunnassa 1700-luvulla muiden uusien trendikkäiden nautintoaineiden kuten teen, kaakaon ja nuuskan rinnalla. Kahvista tuli nopeasti suosittua. Sitä varten kehiteltiin uusia esinetyyppejä ja astiat saivat yhä ylellisempiä ja koristeellisempia muotoja. Kuuluisimmat kahvikupit tulivat Meißenin posliinitehtaalta, jossa oli keksitty posliinin valmistuksen resepti vuonna 1707. Sitä ennen tuota valkoista kultaa oli osattu valmistaa vain Aasiassa. Posliinin keksimiseen liittyy julma tarina, sillä Saksin kuningas August Väkevä oli ottanut vangikseen kemisti Johann Friedrich Böttgerin ja pakotti tämän opettelemaan kullan valmistusta. Sitä Böttger ei oppinut tekemään, mutta keksi vahingossa posliinin valmistuksen salaisuuden. Saksiin perustettiin Euroopan ensimmäinen posliinitehdas, Meissen, ja Böttger alkoi johtaa sitä, pysyen edelleen vankina. Suomalaisaatelin kahvinautinto perustui muutenkin vankeudelle. Kahvia makeutettiin myöhemmin sokerilla, jota tuotiin maahan Ruotsin siirtokunnasta St. Barthelemin saarelta Karibialta. Sokeriplantaasella työskentelivät orjat. Kahvi oli siis syntistä nautintoa, voimme sanoa nyt, jälkikäteen, mutta niin ei ajateltu 1700-luvulla. Valtiovalta yritti moneen kertaan kieltää kahvia, mutta toisista syistä. Valistusajalla yritettiin hyödyn hengessä korvata ulkomailta tuotavia nautintoaineita kotimaisilla. Kahvi kiellettiin 1700-luvun lopussa moneen otteeseen. Sitä ei saanut ostaa, sitä ei saanut juoda. Siksi sitä juotiin salaa, sitä väärennettiin. Ja uusien kieltojen tullessa voimaan kahville pidettiin hautajaisia ja vuodatettiin kyyneliä. Ehkä tuossa kuvitteellisessa kartanossa on ollut meneillään salainen kahvihetki. Ehkä salissa istuvia henkilöitä on jännittänyt. Tulevatko viskaalit paikalle? Voiko kahvin tuoksu kantautua ulos asti? Voiko joku viedä heiltä heidän nautintonsa?